Moi. Pääsin just koulusta. Tukka vähän huonosti. Kävin tuossa Karaliassa. Oli niin kuuma ja täällä oli niin lämmin. Oli jano, niin kävin hakeen kola. Mut ei mulla mitään sen suurempaa oo. Meille tuli tänään vaan 2 aineesta läksyä, uskokaa, vaan. Ja se on aika outoa. Ja meillä ei kunnon oppitunteja vaan 3, vaikka meillä pitää olla 5. Niinkin sekin on aika outoa. Ja mitäs vielä outoa tapahtui? Ja tässä kävelen kotiin. Saattaa tulla videopätkä myöhemmin tänään tuolta puistosta. En ole varma ollenkaan. Nyt saattaa tulla. Ja mä laitan sen sitten nettiin jossain kohtaa, mutta tää tulee ainakin heti. Ja voit tietenkin tilata kanavan. Tykkää videoista, tilaa kanava. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!